Jaha, ja seuraava puoli. Halo. Halo? Niin. Täällä on Heikki täältä Keralta, hei. Terve. Täällä on mun toi hajottu auto tuohon tielle, se ei tarttaa mitenkään. Auto, hajos, minkäs vuosimalli auto se on? Se on Escortti, 73. 73, joo. Siinä on 1,3 litran kone, se ei käy sitten, se ei lähde käyntiin. Ei pitää lähde, ei. Siihen mä luulen... työntääkin. Joo, siinä on vissi joku semmonen, että se saa liikaa bensaa, että kuivaat ne tulpat ja odottelet vähän aikaa ja sitten säädät sen sytytyksen siitä. Ja eiköhän se pidä lähteä sitten siitä. Mutta varoit, että itse akkua kuluta tyhjiin sillä starttaamisella, vaan jos ei muuten lähde, niin mäkin lähtö sitten. Joo, kyllä pitäisi lähteä. Joo, no niin, terve. Terve. Hyviä ajoja vaan. Joo, kiitos. Joo. Kuu kiurusta kesään puolikuuta kehosesta tästä räkis vähäsen. Päivä. Ootpa hankkinut aika hienon paatin. Etten paremmin sanois. Maksohan se aika tavalla kyllä. Kuinka paljon maksaa? Oma kotitalo, siinähän meni kisään. Jaa. Kyllä on mukavaa. Hei! Hiljennas vähän. Meidän pitäis mennä vasemmalta toi itäreimari. Se on länsireimari, se otetaan aina oikealta puolelta. Ei, se on itäreimari. Hiljennas nyt hei. Tämän eviruuden kanssa ei ole ennenkään pidätelty. No niin. Hei. Nyt katsotaan vähän. Pekka, hiljena Se ihmeessä. otetaan aina oikealta. Pekka! Nyt mennään. Pekka, hei! Kyllä minä tunnen nämä vedet kuin omat taskuni. Viime kesäinen venereissu vähän ikävällä tavalla. Sähän löit ton päässä. Hyvin sä oot siitä tervehtynyt. Joo. Tää on entistä hienompi. Tää on todellinen huvia. Kyllä tässä. Paljon tähän sijoit? Ei tällaista 20 metristä ihan halvalla ota. Metsät ja pellot siinä meni. Lisää 10 miljoonaa tämä maksaa. Kyllä tässä saa nauttia. Pannaanpas vähän vauhtia tähän masinaan. Ei tätä eviruudea ole ennenkään pidätelty. No niin. Niin kuule Pekka. Ja voimaa löytyy. Hiljennas vähän. Hei toi itäreimari, se pitää ajaa vasemmalta. Eikö muista? Se on länsireimari. Se on otettu aina oikealta puolelta. No se on se sama reimari kuin viime vuonna. Vähän vauhtia. Minä tunnen nämä vedet kuin omat taskuni. No niin. Pekka! No niin, Pekka. Tässä, vaikka ollaankin kylvyssä, niin eihän sulla mitään sitä vastaus vieraata. Anna tuttava terve. Täällä ollaan. Ekan kanssa kylpemässä. Joo, Pekka sai tämmösen kumia. Edeksellä vielä. Pekka ne tykkää. Vesileikeistä. Kyllä. No Pekka, mitäs kuuluu? Pekka ei paljon puhu ilmeisesti. Kummaltas puolelta polvea se menee se kumiankka, Pekka? Oikealta puolelta se menee vieläkin. Oikealta. Halo? Halo, täällä Aulis K. Espoosta, Iltoja. Ilta Espooseen. Haluaisin erota vaimostani, sillä hän on kovin ruma, mutta hän on myös rikas. Mitä teen? Niin, onko teillä avioehtoa minkälaista? Ei ole.
Ei ole avioehtoa. Siinä tapauksessa olisi lähtevästi parasta törkeästi syyttää häntä oikeudessa aviorikoksesta, jolloin on mahdollista saada hyvinkin paljon korvauksia, ehkä 60-80% vaimon omaisuudesta. Voinko kysyä vielä? Olkaa hyvä. Mikä on tuomio taposta? 4-10 vuotta linnaa, mutta siinä tapauksessa kannattaa yrittää sitä, että on mielenvikainen, saattaa päästä jopa vapaaksi. Kiitos. Olkaa hyvä. Kuulemiin. Kuulemiin.